Noniin. Aikaisemmalla videolla pyydettiin kommentteihin, että mitä me nilsi- ja hirsituotteella oikein tehtäis. Ja sieltä tuli saunaa, varastoa, puuseitä sekä varastopuuseen yhdistelmiä ja muuta. Ja aitta sai sen verran paljon kannatusta, että me päätettiin tekemään tommonen 9/4 aitta. Miksei sitä voisi tehdä varastoakin. 6/8 163 hirrestä tehty. 9x9 ikkunoita 2 kappaletta. 9x19 oviaukko on siinä. Vähän viimeisteltiin hirren päätäkin tuosta, että on vähän pyöristetty ja sieltä löytyy sitten myöskin kierretangot ja ehkä näkyisikö se tuolta ylhäältäkin, mutta pulpetti kattoo. Tällä vähän miltä tämä näyttää. Karapuutahan siinä on paikallaan laitettuna. Ja vähän on värivirhettä. Kakkoslaatuahan tämä on. Täällä on pientä rouheutta pinnassa, mutta ei se haittaa menoa. Ja tosiaan tuolla näkyykin se puusee, mikä tehtiin kans, mutta siitä tulee sitten vähän myöhemmin video siitä. Ja toivomuksiahan sieltä tuli, että tämä pitäisi suoraan myyä pois. Ja nyt me ajateltiin, että me myyään tämän tämmöisenä kehikkona. Ja tästä pitäisi veron kanssa semmonen 3300 saada rahaa, niin tää lähtisi uudelle omistajalle. Miltä kuulostaa?